on nyt ale. Matsui mikroaaltouuni todella edullisesti, vain 39 euroa. Ja Electrolux astianpesukone puhtaaseen hintaan, 349 euroa. Tervetuloa Markan taloon! You understand the difference between dying for something and dying for nothing? Today, I can die for something. My way. My choice. Our cities have been targeted by a series of terror attacks. Give me Jack Bauer. We want these attacks to stop. Jack Bauer has to be sacrificed. Miss Spencer, I understand what's expected of me. Kaksi nelosen kuudennen vuorokauden kaksi ensimmäistä jaksoa. 6. tammikuuta Subilla. Soita 0701 111 111. Hehe, hyvää joulua! Gigantissa alkaa heti pyhien jälkeen aivan hillitön alle. Hinnat on jumpattu niin slimmiin kuntoon, että niitä tuskin huomaa. Valmistaudu reenaa ja tankkaa. Lisäinfoa putoo postiluukusta. Alen treeniohjelma löytyy myös osoitteesta gigantti.fi. Nyt ei kun joka tonttu nettiin, että kulkuset heiluu. Järven poikki matkali. Seuranamme ahvenlie.